Moikka. Lähin käymään tässä vähän kaupoilla ja ajattelin, että samalla latailen tuossa Äänekosken City Marketilla niin vähän tota autoa. Autoa joo, siinä K-latauksella. Tuossa näyttäisi niin 43% akkua on ja 131 kilsaa toi kantama tässä ID3:ssa. Jep. Joo, niin voisin tätä vähän latailla. Latailla kyllä. Tossahan, nythän ei ole kylmät kelit ollenkaan, kun on tuo 6,5 astetta lämmintä, mutta tässä Volkkarin siinä akkuohjeessa, jos se nyt ihan väärin muista, niin että jos on tosi kylmä keli, kylmä pakkaskeli, sanotaan niin kuin, että parikymmentä astetta pakkasta, niin tämä Volkkari silloin suosittelee, että toi akun varaustaso pidetään vähintään 40% tai enemmän. En tiedä sitten mihin se liittyy, että minkä takia niin iso varaustaso pitäisi pitää sitten niin kuin näin, mutta ilmeisesti se akku tykkää siitä, että jos on tosi kylmä, niin sitä ei ihan tyhjiin päästetä tai niin kuin säilytetä pitkiä aikoja tyhjänä, että se voi olla joku semmonen juttu. Joo, siellähän se City Market olisi. Jos nyt ihan oikein muistan, niin taisi tulla viime kesänä tänne Äänekosken City Marketille nämä pikalaturit ja aika pian siitä sitten näitä laajennettiinkin. Laajennettiinkin vielä parilla tolpalla lisää, että olikos tässä nyt yhteensä 4 kappaletta noita pikalatauspaikkoja. Joo, peruutetaanpas tästä. Jees. Noin. Jees. Jep, jep. Pistetään tosta niin. Noin ja. Katsotaanpas tästä vähän ohjeet. Rekisteröity. Mä oon rekisteröitynyt. Kiinnitän latauskaapeli. Jep. Kiinnitetäänpäs tuo. Onpa vähän vielä uutuuden jäykkä tää kaapeli. Noin. Ja sitten mulla pitäisi olla se K-latauksen tagi täällä. Avainnipussa. Katsotaan toimiiko se. Tämmönen lätkä. Nää on kyllä siitä ihan hienoja latureita, että tässä on näin iso tää näyttö. Näyttö, mutta mun mielestä tää käyttöliittymä on vähän tämmönen ehkä ei niin intuitiivinen. Noin. Sitten tuonne vilautetaan tuota lätkää. Katsotaan, hyväksyykö se sen. No niin, nyt se lähti lataamaan. Katsotaan paljon noi tehot nousee. Akkuhan on nyt tosiaan kylmä. Kylmä. Tietysti nyt on 6,5 astetta ulkona lämmintä. Että 25 kilowattia se antaisi tällä hetkellä. Katsotaan
Kyllä se varmaan tuossa vielä vähän nousee, mutta aika hienoa, että tänne on näinkin pienelle paikkakunnalle niin näin hyvät sähköauton lataus, julkiset sähköauton latausmahdollisuudet olemassa. Ja tuossahan Äänekosken kaupunkikin suunnitteli noihin pienempiin taajamiin, että olisi tulevaisuudessa tulossa niin myös Äänekosken kaupungin tuota puolesta niin lataus, julkisia latauspisteitä jossakin tässä lähitulevaisuudessa. Että täällä on kyllä aika hyvin asiat täällä Äänekoskella niin kuin sähköautoilijoiden puolesta. Nämä K-latauksen latauslaitteet on näitä Siemensin C-Charge-laitteita. Ja täällä nyt sanotaan, että tämä teho voi olla 160-300 kilowattia. Ja sitten nämä latausasemat pystyy jakamaan dynaamisesti näiden latauspistokkeiden välillä niin ladattavien autojen tarvetta vastaavasti virtaa. Ja täällä sanotaan, että nämä voisi tukea jopa 1000 voltin latausjännitettä. Eli samalla asemalla voisi ladata sähköautoja, jossa on 400 ja 800 voltin järjestelmä, mikä on silleen aika hieno juttu. Ja sitten tosiaan jokainen tämä C-Charge-latausasema olisi laajennettavissa tuommoisella kahdella satelliitilla. Eli mikä mahdollistaa yhteensä 4 suurteholatauspistettä jokaiselle latausasemalle, mikä nyt on tässä Äänekosken City Marketilla toteutettukin, että tässä on tosiaan, tuossa on 1 ja 2, tosiaan 2 pikalatauspistettä tässä ja kummassakin on 2 pistoketta, eli yhteensä 4. Yhteensä 4 autoa tässä voi pikaladata tosiaan. Sittenhän täällä on vielä tosiaan, niin täällä on sitten vielä näitä asiointilatauspisteitä sitten useampikin kappale. Että jos parkkeeraa vähän pitemmäksi aikaa, niin tuossa voi sitten ladata. No niin, lähdetään katsoa, miten toi auto on ladannut. Hei, täällähän on sähköautojen paikalla yksi volttis. Ai. Jep, elikkä katsotaanpa, mitä tää auto sanoo. 58% olisi tosiaan. Mennäänpä katsoa tänne laturille. Noin. Elikkä 40 kilowatin teholla tuo työntäis virtaa. Kyllä vain. Ihan tutuilta lukemilta näyttää tosiaan volkkarille. Nämä K-latauksenkin asemathan on tuollain dynaamisesti hinnoiteltu. Mä itse asiassa ihan tuossa vähän aika sitten törmäsin vasta tähän hommaan. Että mä aiemmin luulin, että näissä olisi kiinteä hinta, mutta näissäkin niin se hinta vähän vaihtelee riippuen mihin aikaan vuorokaudesta sä oot täällä lataamassa. Katsotaanpas täältä sovelluksesta, mikä hinta tässä nyt meillä on tällä latauksella. Näyttäisi No tää on nyt tullut 3,80 € mulle maksamaan, mutta missäs toi kilowattihinta nyt sitten näkyy? No tostahan sen voi laskea. No täytyy se katsoa sitten ton latauksen päätteeksi, että mikä tälle tulee sitten hinnaksi. Mut muistaakseni se oli joku 30 senttiä kilowatti tai jotain tämmöstä. Tosiaan muistetaan sitten, että nämä on vaan sähköautojen lataamiseen, että valitettavasti tässäkin näkee aina monesti polttisautoja
etenkin tuolla asiointilatauspisteiden puolella, niin näkyy noita polttisautoilijoita, kun tää on niin tuossa kaupan sisäänkäynnin eessä nämä latauspisteet, mutta mä sanoisin, että hankkikaa sähköauto, jos haluatte päästä näille paraatipaikoille. Niin kannattaa tosiaan ajaa sähköautolla, niin pääsee tähän ihan kaupan ovien eteen. Mut joo, mä tajan nyt lopetella tätä latausta ja ihan samalla lailla kuin aloitinkin tän, niin tuolla tagillä sitten saan tän latauksen lopetettua. Näissä K-latauksen latauslaitteissa tää on mun mielestä tää aloitusruutu on niinku hämmentävä, että täällä lukee, että move interface up, niin sitten aina huidon joka suuntaan ja sit se tulee lopulta esille, mutta no joka tapauksessa niin nyt me otetaan tuo. Joo, tosiaan 64% olisi nyt akkua ja kyllä se 13 kilowattia ehti ottaa. Sitten lopetetaan lataus. Ja tällä noin. Jes. Ja sitten otetaan toi pistoke pois tästä. Noin. Mut joo. Tämmönen K-latausasema on tässä Äänekosken sittarilla ja ei oo tosiaan ihan vuottakaan vanha tää paikka, että tässä on kyllä ihan hyvä käydä lataamassa. Hinnat on kohtuullisia ja ihan ok lataustehot. No nyt nuo alhaiset lataustehot johtu tästä mun autosta, että nämä volkkarit nyt vaan lataa vähän nihkeesti, jos akku on kylmä. Ja sit kun sitä ei voi lämmittää tosiaan millään tätä volkkariakkua, niin. Tai tää auto tavallaan automaattisesti hoitaa ton akun lämmön hallinnan, mutta se hoitaa sen aika huonosti, mistä johtuu, että kylmemmillä keleillä tuo latausteho jää aika vaisuksi. Nyt jos mä lähtisin tästä ajamaan matkaa ja sanotaan, että tunnin päästä lataisin taas pikalaturilla tätä ID3, niin sitten saattaisi olla jo lataustehot ihan kohtuullisia, kun se olisi vähän lämmennyt toi akusto tässä nyt tämän ekan latauksen aikana ja sitten vähän siinä ajon aikana. Mut joo, nythän mä voisinkin laskea, että mitä tää tulikaan nyt mulle maksamaan. Jep. Elikkä mä sain tästä nyt sitten tämmösen ihan kuitinkin, tai mikä tää nyt on laskelman, niin tosiaan 4,56 euroa tää nyt makso mulle ja 13,8 kilowattia tuli sähköä. Oliko se sitten 13 piste jotain? Olikohan se 13,8 kilowattia, jos nyt oikein muistan. Joo. No, se on sen joku noin 33 senttiä kilowatti. Pitäisin kyllä tosi kohtuullisena pikalatauksen hintana toi 33 senttiä kilowatti, että ei ole kyllä hinnalla pilattu tosiaan. Joo. Ehkä niinku noista latauslaitteista, niin itse ehkä tykkään vähän enemmän siitä Kempoverin latauslaitteista, että ne ei ole ehkä niin hienon näköisiä ja visuaalisesti näyttäviä kuin nämä Siemensin laitteet, mitä K-lataus käyttää, mutta mun mielestä niissä se käytettävyys on vielä vähän parempi tosiaan, että näin, mutta
Mutta yhtä kaikki niin täällä näitä latureita on, että nyt ei voi väittää enää tosiaan tässä Äänekoskellakaan, että ei voi omistaa sähköautoa, kun ei voi ladata sitä, koska mahdollisuudet siihen on ihan julkisen latauksenkin varassa olla. Joo, Polestari taksi oli siellä. Jep, ihan tämmöstä. Monihan valittaa tästä, että tää Volkkarin nää latauskyvyt on suurokeet, ja onhan se toisaalta ihan tottakin, että etenkin kylmällä niin onhan nämä aika huonoja nämä Volkkarin lataustehot. Paitsi että nyt ne ihan uusimmat malliversiot, ne 2024 mallin ID-perheen mallit, en tiedä onko ihan siinä uudessa ID3:ssa sitten tämä uusinta softaa, mutta taitaa olla ainakin siinä ID7 ja ID4 ja sitten 5, niin se uudempi softa nykyään, missä voi tosiaan manu ihan niinku, että sieltä voi niinku laittaa akun esilämmityksen päälle, ja se on niinku hieno juttu, että semmonen nyt on tosiaan vihdoin saatu. Mutta tosiaan näissä niinku tässä munkin ID3:ssa niin ei oo mitään akun esilämmitystä erikseen, että se on sitten tietää sitä, että kylmillä keleillä se latausteho jää aika vaisuksi. Taitaa olla sitten joskus, kun on pitkää matkaa on ajanut lämpimillä kesäkeleillä, niin muistaakseni paras teho, mitä mä oon saanut, niin taitaa olla se 110 kilowatin teholla. Tää on parhaimmillaan hetkellisesti ladannut tätä auto, että se on niinku mun huippulukema, mitä oon saanut joskus. Mut näin. En mä tiedä, ihan kätevästi toi lataaminen sujuu tuossa asioinnin yhteydessä, että tavallaan moni sitäkin sanoo tavallaan, että ei jaksa siellä latureilla roikkua ja näin. Ja kyllä mä ymmärrän sen, että en minäkään jaksa roikkua latureilla, koska mä jätän sen auton tohon ja käyn hoitaa asiani ja lähden kotiin, niin ei siinä tarvii roikkua yhtään sen enempää tosiaan, kun pistää vaan sen pistokkeen kiinni. Että väittäisin jopa, että jossain bensa-asemalla niin joutuu paljon enemmän roikkumaan ton johdon päässä, kun pitää odotella sitä, että se polttoaine sinne virtaa sinne tankkiin. Et joo. Mut tämmöstä joo. Se on tässä Volkkarissakin, toi range tosiaan vaihtelee tosi paljon, että tuossa edellisellä videolla vähän testaili, että miten pitkälle mä sillä E-vitolla pääsen, niin tosiaan tällä ID3:lla niin toi rangemittari, toi auton mittari näyttää parhaimmillaan kesäkeleillä jotain 400 kilometriä, että miten pitkälle tällä pitäisi päästä täydellä latauksella. Ja sitten talvella se on ihan pahimmilla pakkasilla se näyttää jotakin, tää auto näyttää jotakin vähän reilua 200 kilometriä, että se niinku on aika rajua toi tää auton kantama vaihtelu riippuen vähän sitten ulkolämpötilasta, mut suurimman osan vuotta tää on ihan niinku ihan hyvä toi kantama, että ja kyllä mä oon niinku kovimmillakin pakkasilla pärjännyt sillä 200 kilsan kantamalla ihan hyvin joo.